Sormuksen valinnassa yksi todella tärkeä tekijä on valita, kuinka leveän sormuksen haluaa. Leveys tulee nimittäin vaikuttamaan merkittävästi siihen, miltä sormus näyttää sormessa ja millainen sen yleisilme on. Sormuksia löytyykin hyvin suurelta skaalalta, alkaen oikein ohuista ihan vain 2 millin levyistä sormuksista ja siitä kasvaen jopa 10 mm sormuksiin. Tyypillisimmin miehillä sormuskoko asettuu sinne 4 ja 6 millin väliin, joka tekee siitä varsin sopusuhtaisen ja huomaamattoman arjen käänteissä. Jos kuitenkin kaipaa jotain sirompaa ja huomaamattomampaa sormeen, niin 4 mm ja siitä ohuemmat, tai mikäli haluaa jotain näyttävämpää sormukselta, niin 6 mm ylöspäin on hyvä valinta. Sormuksen leveyteen ei kuitenkaan ole mitään yhtä oikeaa vastausta, sillä kaikki on kiinni vaan siitä, että mikä tuntuu ja näyttää sopivalta siinä sun omassa sormessa. Kannattaakin ihan rauhassa lähteä tutustumaan eri leveysvaihtoehtoihin ja sitä kautta löytää, mikä sopii sulle parhaiten.